Morjes taas ja tervetuloa kanavalle ja tervetuloa uuden autoaiheisen videon pariin. Elikkä nyt sitten olisi tarkoitus tosta Tesla Model S:stä, mikä mulla on, niin mulla on nyt kokemusta siitä puolisen vuotta. Ja tarkoitus on nyt käydä läpi, mitä siinä on erittäin hyviä puolia mun mielestä verrattuna mun aikaisempiin autoihin. Ja aloitetaan heti tunnarin jälkeen tää homma. No niin, täällä taas ollaan. Elikkä ensimmäinen semmonen todella hyvä, helppo puoli on nimenomaan helppous. Se, että tää auto on ajovalmis. Mä tuun, avaan oven, painun tonne, valitsen viiksestä joko eteen tai taakse, lähen ajamaan. Et se, että mun ei tarvi painella polkimia, mun ei tarvi valita mitään ihme systeemeitä, painella starttinappuloita, ei mitään, vaan kaikki tapahtuu ihan that's it. Toki muissakin autoissa, esimerkiksi mulla oli edellinen, oli vitossarjan Bemari, mikä mulla oli, niin siinä toki oli suht yksinkertaista, mutta on se kuitenkin vähän enemmän kuin tossa, että toi yleinen helppous niin kuin lähtemisen kannalta, samoin parkkeeramisen tai autosta poistumisen kannalta, sen kun lähet, kaikki tapahtuu automaattisesti, niin tommonen arkikäytön helppous, se on niin kuin yksi pointti mulla tässä. Sitten otetaan kamera tosta irti ja näin näppärästi kävi. Kamera irti ja tutkitaan vähän tätä autoa tosta ulkoa ja ulkopuolisia asioita, että mitä loistavaa mä oon siitä löytänyt. Noni, ja kato, hienolla paikalla olla. Eli yksi semmonen erittäin hyvä, mihin taskuun mä avaimen pistin? Erittäin hyvä puoli tässä on nämä ulkopuolen säilytystilat. Avataan tosta takakontti. Niin tämmöiseksi aika sporttisesti muotoiluksi autoksi, niin tässä on todella hyvin säilytystilaa. Toi nousee tosta noin, niin näkyy ehkä vähän paremmin. Sittenhän tää hattuhylly on irrotettavissa täältä kokonaan. Sen saa pystyyn tonne selkänojaan taakse tai sen voi laittaa mihin itse haluaa niin sanotusti. Ja sittenhän tässä on toi takapenkki kaatuu kahdessa osassa niin kuin lähes kaikissa autoissa, mutta et silloin tässä on jo todella valtava säilytystila. Sitten täällä on, missä se mun käsi on? Tuolla on tosi iso kolo, mihin mahtuu kauppakassia tai jotain muuta, minkä haluaa pysyvän pystyssä. Ja sitten täällä on vielä, se on nyt tavaraa täynnä, mutta miten me saadaan kuvattua? Ehkä nyt tulee. Tuolla on niin kuin valtava tila tuo alla, että se on aika lailla syvä, mutta siellä on nyt toki tavaraa täynnä, niin kuin mulla tuppaa vähän ole. Mutta toi tavaratila on mielestäni tällaiselle korimallille todella iso. Kurkataan sitten tonne etutilaa. Se taas auki. Täällä kun ei ole konetta, niin täältäkin löytyy runsaan kokoinen säilytystila. Mulla siellä on nyt latauskaapelit, eli tossa on kotilataukseen ja tossa on sitten, mikä se nyt sitten on? Teholataus vai mikä se nyt on, tämmönen 22 kilowattista, kun käytetään tuolla. Ja sitten jos käytetään pikalatureita, Teslan Superia tai muuta vastaavaa, niin sitten on toi möykky väliin. Et tässähän on alun perin, kun tämä on 2018 malli, niin tässä on alun perin hitaampi toi teholataus, mutta tähän on laitettu se modi, että tässä on 148 kilowattia maksimi pikalataus. Toki se on aika pieni
alue, millä se jostakin 20-50, missä se lataa, siis prosenteissa, missä se lataa täysillä. Mutta ei muuta kuin sit seuraavan hyvän seikan pariin. Mennään tonne sisälle hetkeksi. Ja se hyvä seikka on toi penkki. Siis niin kuin mainitsin tuossa äsken, niin mun edellinen kulino oli vitossarjan pemari. Siinä oli hyvä penkki, mutta ainakin mun mitoille, niin tässä on jopa parempi toi penkki ja sen säädöt on todella hyvät. Et mulla on niin kuin todella hyvä ajaa myös pitkää matkaa tällä. Ei puudu toi jalat eikä takalisto. Et suosittelen kokeilemaan käymään istumassa tommosessa, jos siihen tilaisuus tulee. Ja on noin niinku muotoilultaakin ihan kivan näköiset noin jakkarat. Sitten käydään vähän asiaa ton auton lämmityksestä ja viilennyksestä. Ensinnäkin molemmat on todella tehokkaita, varsinkin lämmitys. Et se on, jos nyt unohdat esilämmittää autoa ja näin poispäin, lähdet ajamaan, niin se on ihan minuutti kaksi, kun toi auto on sisältä lämmin, myös talvella. Ja penkin lämmitin toimii nopeasti, ratin lämmitin toimii nopeasti. Mutta kaikkein parasta siinä lämmityksessä on se esilämmitys puhelinäpin kautta. Eli mä voin puhelimesta napata auton sulatuksen päälle tai vaikka Camp Moden päälle, mikä sitten lämmittää vähän eri tavalla. Et Camp Mode ei lämmitä auton akkua esimerkiksi. Et jos mä ajan vaan lyhyen matkan, niin eihän sitä turhaa kannata lämmittää. Mutta sisätilan se lämmittää ja penkin saa lämpenemään kaikilta paikoilta. Tuossa on takapenkille kolmeen osaan jaettu. Ja saat pelkäjän penkin ja kuskin penkin ja ratin ja kaikki näin. Mutta se, etenkin se sulatusominaisuus, että kuinka nopea se on. Että jos on 15-20 astetta pakkasta autoikkunan toi jäässä, laitat sulatuksen päälle, niin se on alle 10 minuuttia, niin auto on täysin lämmin sisältä, ikkunat on sulana ja näin. Se on kyllä todella mahtavaa, että edellisessä oli vepasto, niin kyllä sitä sai huudattaa varsinkin kovalla pakkasella puoli tuntia, jos meinas, että auto on lämmin. Ja samoin, nyt kun me ollaan saatu kesä, niin viilennys. Sä voit puhelimesta pistää ilmastoinnin valmiiksi päälle, niin jos sä haluat, että autos on 18 lämmintä, niin autos on 18 lämmintä, kun saa 5-10 minuutin päästä lähet. Ja se on todella loistava puoli. En kaipaa enää vepastoa. No niin, sitten päästään kohtaan 5. Ja sen mä tiedän, että tää jakaa mielipiteitä ja tää tulee herättämään ehkä keskustelua tuolla kommenteissakin. Saapi nähdä. Mut joo, toi auton mallihan on 75D. Miten se nyt? Onkohan se Model S75D se tarkka nimi? Enpä tiedä järjestystä, mutta 75. Eli se kertoo akun koon. Siinä on 75 kilowattinen akku. Mikä tarkoittaa, että sen käyttökapasiteetti on ehkä 70-71 kilowattia. Mutta silti ehdottomasti hyvänä puolena on toimintasäde, range, millä sitä nyt sitten halutaan puhuakin. Mutta vaikka tämä on tämä pieni akkunen, niin se riittää, väitän, että lähes kaikkiin, jos et ole kaupparatsu, niin peruspäiväkäyttöön oikein hyvin. Et mä latailen itse sillai 60-80% riippuu millainen päivä mulla on tiedossa, niin sen mukaan tota akku, ja mun ei todellakaan tarvi ladata sitä joka päivä. Et talvioloissa, mitäköhän se olisi, kaupunkiajossa 2,5 maantiajossa 300 kilometriä ollut toimintamatka nyt viime talvena, mut nyt kun on tämmöinen keli, että on 7-8 astetta lämmintä, niin johan se on yli 400 kilometriä, oli sitten kaupunkia tai maantieajoa. Ja omassa käytössä ainakin, kun mulla on tapana lämmittää ja viilentää auto joka lähtöön erikseen haluamaan lämpötilaan, niin
talvella kaupunkiajo on keskimääräisesti kuluttavampi just sen jatkuvan lämmittämisen takia ja esilämmittämisen takia. Ja sitten taas talvisin maantieajossa kuluu vähemmän. Mutta näin kesällä se on päinvastoin. Et kun ei tarvi lämmittää, niin kaupunkiajossa keskikulutus jää pienemmäksi kuin tuolla maantiellä. Mut eli toimintamatka, vaikka on pikkuakkunen S, niin on ehdoton plussapuoli. Harva tarvii kaupunkiajoa yli 300 kilometriä päivässä ja harva ajaa päivittäin maantieajoakaan yli 300. No totta kai sitten kun lähdetään pitkälle matkalle, mäkin olen käynyt pitempiä matkoja tuolla jo, niin tietysti tarvii ladata välillä. Mutta vaikkei tässä mikään supernopea lataus ole, niin silti siinä ei mene kuin se kahvitauon aika, niin taas on virtaa. Jaha, sieltä tulee joku laskemaan venettä. Se on selvä kesän merkki. Mut joo, tässä oli mullista ainakin tämmöisistä hyvistä puolista. Ja pistetään jossakin vaiheessa lista sitten huonoista puolista. Se on moro, tilaa kanava, jos et ole vielä tilannut.